mikä sun nimi on? Mutta yhden mä hävisin ja yhden mä voitin. Okei. Onks täällä ollut kiva? Joo, mä haluaisin päästä jatkoon. No mitäs sulla on pelit mennyt? Hyvin. Onks täällä ollut kiva? On. Mikäs tässä on parasta? Kaikki. Pelihenki. Mikä? Pelihenki ja kaverit. Vilma. Miten on pelit mennyt? Huonosti. Onko? Mä heitän liian pitkälle, niin saa kokemista. On kenttä liian pieni sulle? Taika. No miten sulla on pelit mennyt täällä? No hyvin. Onks täällä ollut kivaa? Joo. No mä oon voittanut 2 ja sit mä oon pelannut 3. Teletappi. Miten on mennyt? Joskus huonosti, joskus hyvin. No, onko sä ennen pelannut tennistä? On. Missä, milloin? 2. Oliko se tää sama kilpailu? Mikä sun nimi on? Vilja. Miten sulla on pelit mennyt? Ihan hyvin. Onko täällä ollut kiva? Joo. Mikäs tässä on parasta? No varmaan se kun voittaa. Voittaminen on aina parasta. Niin on. Munkin pitää No, päästä voittoon. Kerro, mikä sun nimi? Stella. Miten sulla on pelit mennyt? Hyvin. Ja mikäs tässä on parasta? No kun saa pelata. Onko pelaaminen kivaa? Ja minkä takia? No en mä ihan varma. Ja mitäs sulla on pelit mennyt? Ja mikäs tässä on parasta? Pinja. Miten on pelit mennyt? Hyvin. Onko tullut voittaja? Joo. Ja mikäs täällä on parasta? No kun saa pelata. Pelaaminen on kivaa. Oot sä ennen kokeillut tennistä? On. Missä? Tässä samassa pelissä. Milloin se oli? Viime vuonna. Mitäs silloin kävi? No mä pääsin finaaliin. Mitäs tänä vuonna? Kyllä mä varmaan pääsin finaaliin. Vielä on pelejä jäljellä. No, katsotaan miten käy. Emppu. No, oot sä pelannut monta peliä jo? 2. Mitäs niissä on mennyt? Hävisin ja voitin. Okei, no mitäs se voitettu peli? Oliko se kiva? Minttu. Mitäs sun pelit on mennyt? No hyvin ja huonosti. No, mitäs ne hyvin menneet pelit? Mitä siellä tapahtui? No aika tiukkaa. Mikäs täällä on ollut kivaa? Pelaaminen. Pelaaminen on kivaa. Ja kaverit? Joo. Onko ne nyt kivoja tällä hetkellä? Joo.